Moi, täällä Alas Fani ja tänään mä oon saanut uuden petsin ja mä vaihoin sen siis ja niin, eli mä en voi näyttää sen, sillä paljon vaatteita. Mä koitan saada ne pois. Otan ne siltä pois, niin sitten anteeksi sekoilu ja taustaäänet, niin joo, aloitetaan. Eli siis tällainen ihana Popular. Näyttääkö tän tällainen? Täällä on vähän tuolla vääntynyt tossa, mutta se ei liikkumista haittaa tee. Mutta tuolla on vähän niin sanottu ruustetta ja niin. Tämä on vähän ällöstä, mutta niin. Eli tällainen, täällä on magneetti ja ei lue LPS. Ja niin, eli tällainen söpö. Sitten, no niin, tässä nyt tää oli ja moikka!